No siis, ahaa, joo, kyllä. Minä olen jälleen kerran sankari ja minä sain näiltä sieniltä taian. Sienitaikuuksia. Nyt kuulostaa kyllä aika niinku tota, tiedätkö, hampunpoltta ja meiningillä. No, älä huoli, se on, barrieri on kadonnut. Minäpäs menen pelastamaan sen ikävän noiden täältä. Ahaa, no voi perkele, täällä on joku portaali, mistä se on tietenkin karannut. Niin kuuluu, että meillä on tulos, niin... Tuossa on Wolf. Noita kirjoittaa tässä, että joo, hänellä ei ole paljon aikaa, joku seuraa häntä. I have secured another of Value in hidden chest that none will manage to find. But there's nowhere I can hide myself the horrors that await me. Miksi kukaan ei sitä löytäisi? Jos sä haluaisit piilottaa asian sille, että kukka ei sitä löyä, niin minne sä piilottaisit sen? Olisiko näiden arkkujuttujen alle? Ei kun Googlen hakutulosten toiselle välilehelle. Totta. Okei, ei siellä tapahdu mitään. Jep. Ihmettäin vaan, että minkä takia siinä on öljyä. No mennään eteenpäin, tulee etsiä se noiden paikka sitten, jos me tarvitaan sitä arkusta jotain. Eikö noiden arkku sitten, jos me tarvitaan sitä jotain? Siellä on kuolleita susia ja koiria. Mä kuulen... Veikkaan, että siellä tulee seuraavaksi jotakin jännää vastaan. Epäkuolleita elukoita varmaan. Hei, joo, tiedätkö, tulla oikealla on tuommoinen joku kasvimaa, sinne me muuten mennään. Tuolla leijuu tuommosia morrowind-olentoja. Hei, tuolla on noita... Joo, ne on pyromansereita. Kaikki? Joo. On. Mitä monta niitä on? Kaksi ainakin. Mä veikkaan, että se tuo vielä lisää. Ei, on siellä enemmänkin. Ainakin neljä. Miksi tallennetaan ja tapetaan. Pelastetaan nyt tämä, mitä pelastettavissa on. Kaunis kasvimaa. Jep. Vanasitko sä tuon? No niin, hyvä. Joo. Nopea toiminta. Joo, mä katoin, ajattelin, että... Nyt tarvitaan vähän semmoista... päättävää kättä ja tekoa. Oi vitsi, nouvoa toi vie. Oo, hällä klerikki ainakin vielä. Siis toi on niin tulenaran näköinen paikka, että tonne kun vähän heittelee öljyä, niin tapahtuu varmaan jännää. Joo, miekat on mietin kans sitä samaa, että sitten me saa samalla siihen se kauhea savuverho. Ja sitten vaan heitellään aina meteoriittia uutta ja uutta, että se ei sammu koskaan. Koska mä voin heittää joka vuoro meteoriittia, kiitos kovan hinttini. Joo, mä voisin laittaa Wolfcraftin näkymättömyyteen ja menemään tonne. Joo, mutta asemoisin sitten mielellään sille, että se ei ole kuitenkaan minkään vieressä ainakaan nyt ekalla kierroksella, että mä saan... Joo. Saan me heitellä... Me ei katso tosta zombin viereen tähän kallion taakse, niin joo, ei luulisi minkään osuva hirveesti. Ahaa, siellä tulee lisää. Ahaa, siellä oli jo jousiampuja. On, siellä on toinenkin jousiampuja vielä. Näköjään. Ne tuo tuli ammusten kanssa näköjään. Niin ne tekee. Hyvä, että on toi epäkuollutus edessä. Jep. Mutta ei siinä, että se hirveästi niitä lohuttaisi. Ai jaa, nehän ihan kokonaan ignorettaan tämän minun pahiksen tästä. No ne toteaa, ettei sitä on varmaan vastusta. Tämähän on niinku pahin näistä kaikista. Se palaa ja se vuotaa verrattajaa. Eikä tässä vissiin auta, kun mulla tulla tähän etulinjaan niinku toimimaan tämmösenä. Nyt tuo pitäis vissiin syttyä. Hyvä. Voithan se liikkuakin, onhan se on vielä pieni tuommoinen väli, mistä ehtii joo juosta. Kyllä, juuri näin. Mä menen hänen taakse. Nice. Tää on kään kauhea Dragonborn ninja hyppää taivaalta, niin kyllä se vähän pelästyttää vaan. Jaa, se ei lähtenytkään karkuun juokseen. Mä olisin oletin, että se olisi joskus karkuun. Oho, ne päätti vesin tappaa Wolfcraftin. Ii,
Joo, mun olisi pitänyt heittää siihen se tulisuoja ensiksi. No. On tää Wolfgraf onneksi tottunut jo tähän niin meidän mentaliteettiin. Tietää, että kyllä se aina taistelun jälkeen herää. Tää epäkuolu on vaan aika kova minioni sen takia, kun se pystyy olla myrkyssäkin tosiaan vettää. Mm. Ja se on niin nopea summonoija toisin kuin tuo... Hämähäkki. Niin, tuo hämähäkki on tosi hieno summonoija. Kyllä. Onko mulla sitten... Ei. Myönnettäköön siinä on vissiin yksi vuoro vähemmän sitä aikaa, kun se... Ompi, mutta korvataan se tässä vaiheessa uudella. Entäs se zombi Nick? Se on pitkään menneisen summonoinnissa, niin se on ehkä helpompi vaan olla summonoimatta. Noniin, tuohon pois sieltä savusta. Ah, mutta ei sitä aja enää olla muuten savussa. Nyt siellä vissiin saattaa jopa en nähdä. En näe sitä. Nää on tappanut tää rottiakin, huomaatko? Ei, helvetti. Joo, nämä telotetaan ihan niinku ilman oikeudenkäyntiä. Rikoksista eläimiä, eläviä ja kuolleita kohtaan. Lähinnä vaan kun ne näin kiva laboratorio hajottivat. Tää on vähän niinku tällainen botaniikki paikka. Kasvimaa. Aha, näitä tippuu niin tuli resisti juttuja. Hei, katso nyt vähän mihin kävelet. No kun tämä urpo kävelee vähän minne sattuu. No ei se kuole tähän, se on tärkeintä. Tässäkin on kaunis lapio. Kato nyt, tässä on järkevästi sijoitettu lapio. Onko siinä hieman katkera siitä? Olen. Mä oon erittäin katkera. Mä tein siitä taidepiirroksen jossakin vaiheessa, kun mä oon katkera siitä lapiosta. Joo. Olihan se. Ikävä lapio. Sieniä. Hoi hei hyvä, nuo on muuten, tiedätkö, niitä parannussieniä. Nyt alhaalla on leiri, jossa teurastetaan possua. Mennään vaan kaveriksi. Niin, mutta kummalle puolelle? Me tiedetään, että porsaat on kauheita kuninkaan tappajia. Mutta kun tuo porsalle me voidaan jutella ehkä taistelun jälkeen, joten... Voi vitsi, tuo vahingossa... Hänen nimensä on Turinger, hän on 11 levelin possu. No niin. Arveluttavaa, mutta katsotaan mitä tässä nyt käy. Mä muutun näkymättömäksi ja etsin positiot. Tuo nekromanceri tuolla takana on ihan semmonen hyvä. Joo, mutta mä en mene nyt tohon vielä keskelle, että jos käy niin, että siihen sä oot massajuttuja, niin joo. Tänne sivuhun istuma. Niin toisaalta tuossa on toi possu, jota sä haluaisit suojella, niin se on pakasteessa nyt. Mihinkähän nää tarvitsee näitä eläinuhreja, sitä mä mietin. Eikö nää eläimet on varmaan sen noiden puolella? Joo niin, voi ollakin joo. Totta, jos monstermanuaaleihin on uskomista, niin eläimillä ei oo kauhean korkea niinku puolustuskyky yleensä, mutta... No se on vaan mun mielipiteeni. Sähköä... Tohon miehen, joka mä näen, tai... No on niin kaukana noista mun sähköjutuista. Joo, kyllä se tunnin joutu. Ihan hyvä. Jäädytysjuttukaan ei oikein... No, ei siinä alkaa jää sitten. Ois. Ei, se herättää henkiin noita perkeleen porsaita tuo nekromanceri. Joo, totta kai. Tää on nyt vähän niinku tosta... Prinsessa Mononoke-leffasta. En tiedä yhtään, mistä leffasta puhut, mutta okei. Oi vitsi. Myrkkypossu on tulossa. Mm. Ja meillä, kun tuo yksi on jäätynyt, niin meillä ei ole nyt heittää mitään jänniä kykyäkään tonne. Jep. Pitääpä heittää tuohon väliin tuo Nick sittenkin. Koska mun tuo toinen epäkuollu kaatui, niin se olisi kaksi vuoroa ollut pihalla, että helpompi oli vaan heittää uusi epäkuollu. Joo. No, meppä tuon nekromancerin kimppuun, tuo nekromanceri on mulkvisti.
puukkoa niska ja sun pystyy. Nice. Tuo Rangeri on kans sitten aika perseestä näin niinku ihmisenä ja olentona. Joo, vaan kaikki tähtäysjutut on vähän niinku rajoittuneita. Voisi tietysti sähkön kautta hypätä sen naamalle, jos sä et oo tekemässä mitään isoja massataikoja. En. Mie keskityn tällä hetkellä varmaan buffimaan lähinnä. Mä en voi targetata sitä just kumman syystä. Ja mä en varmaan invalid targetti, miksi? Eipä toho. Target is blocked. Niin, toi härän ruumis on niin iso, että mä en näe sitä. Okei. Okay. Taas siitä sitten sähköä. Kritikaalit. Niin, siet nää hypätä siihen, mutta siihen näet kuitenkin ampuu sitä yli. Niin. Hei, hyvä nekromantrakettivuoro. Tässä on kato jonkinlainen niinku kolmiulotteissysteemi kuitenkin, että sä voit tähdätä korkeammalle tai alemmas. Siis tuo saatana nekromantri juoksi ihan järjettömän kauas ja sitten se nosti vielä herätti henkilö. Nosti sieltä sude. Niin. Hän toi nyt noin voi toimii. Toivottavasti ne on väliaikaisia nuo Oi, katsoin tuon porsaan damakea. Joo. Porsas kyllä tekee damakea. Jäskö meidän ottaa se meidän tiimiin mukaan sitten, kun tämä niitä hommaa on hoidettu? Kuka me korvataan? No mä voin ehkä luopua tästä mun niin täydellisestä miehestä, jos niin saadaan toi villisika. Ei sillä ettenkö niinku kannusta, että niin pahus soiko, mä kaadun tähän niinku perusnaiselliseen stereotypiaan seuraavaksi. joo. Jos tiedät mitä meinaa. En kyllä tiedä, mutta että jos siellä saat jotain palaamaan, niin olisi ihan kiva. Eli tuo öljy tuolla keskellä. Pala pois, no elää sitten, saatan. Tällä kertaa nää ei ollut kauhean kiinnostuneita missään vaiheessa hakkaamaan niin, ei se herättää seuraava. Vitu nekromanseri. Ja ne on kaikki tason 10 otuksia. Toivottavasti ne on tosiaan niitä summoneita, että ne kans häviää jossain välissä. Wolfgraf on tosiaan kiinnostanut näitä erittäin vähän. Nää on kiinnostuneempi tosta possusta näköjään. Jep. Se onkin level 11 meihin verrattuna. Joo, olisiko tässä joku mekaniikka sitten? Veikkaan. Joo, ei muuta kuin kryomanseri hengeltä kerran. Se sinne tyhmästi jäi. Joo. Sitten kun nousee lampaat ylös, niin ollaan kuses. Ei saatana, ne tappaa tuon possun. Sulla ei mitään hiilijuttuja heittää. Ei kyllä valitettavasti oo oikein heittää vissiin mitään. Tähän on nopea tämä Nick juoksemaan. No niin, johan siellä rupesi tapahtumaan väkivaltaisuuksia. Okei, mä patapan tuon nekromanserin tuolta. Aha, ei sitten. Se mun meteoriitti jäi luolan kattoon. Just. Tuolta. Jumpit tässä pelissä tosiaan on aika nopeita verrattuna niinku normiin. Ei vitsi. Olisiko mulla ihan mitään, millä mä tuon nekromanserin saisin nyt pysäytettyä? Tai no siis tuo Nick on. Eihän ne zombit, mitä me ollaan tapellu, ne on semmosia saatana ihan turhan päiväsiä suoraan sanoen. Ei mulla oikein taida olla mitään, mitä heittää. Paitsi heittää itteni näkymättömäksi. Ihan vaikka saa asemoida itteni rauhassa. Joo. Tuo perkeleen jää ja saatana härkä. Vitsi. Nyt säkin huomaat sen härän. Joo. Se on niin iso perse, ettei saa tajuttaa. No niin, nyt tuo Turinger sai sentään hiiliä vähän sen, niin jos se sentään selviäs pari kierrosta sen avulla. Pipiu! Äkkiä, missä on tämä mun ensiapu noita, niin mä äkkiä parannan tuo bleedin pois siitä possusta. Okei, eipä siinä. Henkiin mun kaveri, mä en pysty. Ai, sori, ota hetki.